Moi! Nyt me söstettiin ne. Niin. Ne on tuolla pöydällä. Niin, ja me tuodaan ne tänne. Verta tuonne. Hyi. Siis mulla näyttää ihan mun riisimuroilta, mutta Aneten on hyi. Ja nyt me Ette otetaan halua iso, ikinä nähdä tätä. pieni vai... Tää näyttää puurolta. Ihan löllöltä, jossa on semmonen jättimansikka. Ja haisee niin. Nyt me ei arvotaan, onks iso, keskisuuri vai pieni. Niin. Ja mä en osta iso. Sama tota. Pieni, pieni, pieni. Pieni! Varo. Tää on kekko. Joo, eli mulla on pieni ja tää iso lähtee pois. Pitäis kaatua tonne? Pitää. Yö. Ei tarvitse täyteen. Ei. Ei. Ai miltä Ei, matkaa. sun pitää laittaa sit ihan niinku... Tää on oksennukselta. Tää on oksennus. Noniin. Millaista mansikkaa? Siis tuot metrostiin. Yök. Nyt on pakko Hae oksennusastia. Hae mullekin. Mä laitan jo. Et maista, pitää olla yhtä aikaa. Joo. Hae mullekin oksennusastia. Hei, pikku hetki. Okei. Tää peset ton, jos sä oksennat. Joo, mä pesen. Jos mä en oksenna. Haista. Haista. Haisee riisimuodelle. Okei. N. Y. T. Oksetaan ei täällä haju. Mulla oksetaan toi haju. Yrjö siinä. Toi maistuu karseelta. Mä oon suunnama. Monsta. Se haiseekin kauhealle. Se on jos sinat Toi haju. Toi haju. Mä teen näin. Sä peset ton. Joo. Niin pesen. Hyi. Siinä oli meidän smoothie haaste. Joo, ei ikinä uudelleen. Ei varsinkaan tällaista sotkua. Joo, heippa. Heippa. Yö.